Niin sä toi ostaa ne. It's hot boy. Look at that. Oh yeah. Ei oo. Ei. Melkein. En ole koskaan kävellyt näin pitkästi mun elämässä. Ihan uudet keinot. Mä haluaisin jättää viestiä ihmiselle, jos me ei koskaan palata täältä. No. Että älkää syökö mun ruokia. Äänestäkää Ranskaa. Äänestäkää Ranskaa. Ne voittaa Euroopassa. Vetatkaa Navia. Vetatkaa myös Ranskaa. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Ehkä Hei pakki. Koita pärjäällä, me lähdetään kotiin. Mä en oo ihan varma, että miten tää tulee menemään. Taitaa olla operaatio, pelastetaan Aleksi Järvestä. Mitä etsiä joku pitkä keppi. Mitkä on vähän vähissä tällä hetkellä jostain syystä. Toivotonta. Nyt poikataan ihan veden varaa. Shit. Nyt jos täällä ei ole mitään kauheita villieläimiä, mut syödään pian. Mä just heitin mä olisin saanut tämmösen aivan pitkän kepin. Kato Akki miten mä panostin. Ei vitsi kun hieno keppi. Niinpä. Ei näe ikinä metsää. Varsinkaan luontoa tai Saarijärvellä. Oh shit.